Valmentajana toimivat Kim Beckman, Dahlgren ja Darja Petsisis. Hän on 29 vuotta, 176 senttiä ja 74 kiloa. Hänellä on takanaan 16 ottelua ja kyseessä on hänen ammattilaisdebyyttiottelunsa. Hän on kaksinkertainen Ruotsin mestaruuskisojen hopeamitalisti ja painoluokkansa Ruotsin ranking 1. Hyvät naiset ja herrat, Georgios Ioannou! Punaisen kulman ottelija edustaa Kickboxing Team Oulua. Valmentajana toimii Leif Stenius. Hän on 31-vuotias, 178 senttiä pitkä ja 74 kiloinen. Hänellä on 40 ottelua. Hän on kaksinkertainen potkunyrkkeilyn Suomen mestari, maailman Cup-turnauksen pronssimitalisti. Hyvät naiset ja herrat, Henri Kurttila! No siinä lopussa tuli korjaus, kun itse rupesin jo hetken miettimään, että kuvaillaanko tässä Leif Steniusta 31-vuotiaana, mutta siinä tuli sitten kuitenkin korjaus, että kyllähän tässä Henri Kurttila oli kyseessä. Ja sitten on siellä kaverit saatu tuohon keskelle, siellä on Georgios Ioannou, Kreikka, Henri Kurttila, Oulu. Sitten mennään. Ja box-komento tuli ja aloitetaan siitä sitten otteleminen. Ja siitä lähtee Ioannou keskikehältä hakee kovaa kippistä takakään koukkua siitä, mutta ei pääse kalaamaan. Ja kyllä siinä sitten taka-askelta ottanut Kurttila, että käveli oikeastaan itse tuonne neutraaliin kulmaukseen ja antaa kyllä kaverin tulla aika törkeästi tuohon päälle ja pyrkii sitten hyvinkin vihaisesti noita tekniikoita jakelemaan, mutta en tiedä, onko siinä sitten tarkoituksenmukaista, pyritään sitten imuttelemaan kaveri tuohon lähelle ja leipäisemään siitä sitten joko etumaalla tai takimaisella kaveria niin sanotusti kontille. Ja nyt tuomarikin antaa vähän merkkiä, että ei nui ei saa missään nimessä tehdä. Nyt sitten lähdettiin vastaan lyömään aika rokkireippaasti kyllä kääntölyönnillä. Näin se pitää tehdä, otetaan vähän sitä rytmiä pois. Tai uudenlaiseksi. Ja siinä joutuu kyllä tuomarikin sitten pitämään jöötä ja muistamaan, että tässä on kuitenkin kyseessä potkunyrkkeilysäännön käytävässä ottelusta. Kyllä. Ja siinä kun klintsiä ajaudutaan, niin se stop-komento tulee melko nopea sitten. Ehkä Kurttila varmaan kohta heittää suorana tuon vastaanlyönnin. Kaveri tulee aika tämmöisessä kumarassa asennossa, niin kohokoukku on aina se on jackpot, jos se osuu, mutta se on haastava, mutta jos suoralla lähtisi aluksi kokeilemaan. Pakittaa nyt kulmaa, että hakee sen pysäärin kuitenkin ja vaarallisesti sai onneksi käen väliin. Kyllä lähti siinä sitten kreikkalaisen kaverilla tuo kenkä ja tennari niin sanotusti nousemaan. Miten nyt kuitenkin kun säännöistä puhutaan, niin miten nämä säännöt menee, että onko niiden klinssitekniikoiden tai lähiottelutekniikoiden tekeminen sallittua näillä säännöillä? Niin, kyseessä on käsittääkseni nyt potkunyrkkeilyottelu. Mutta klintsi on rajo ja eräkello soi siinä. Tässä tulee jossakin vaiheessa tuosta klintsissä roikkumista, tulee kyllä sanomista tuomarilta. Ja varmaan tässä vaiheessa tulee. Ja siinä tuli sitten Kurttilalle varoitus kiinni pitämisestä. Joo, meni ihan pasmat sekaisin, kun eräkello soi siinä sitä ennen. Kyllä, mutta se on tavallaan lainjakaja ja tuomiojakaja tuo kehätuomarin tehtävä, niin kehätuomarin tehtävä on siellä sitten huolehtia siitä, että ottelijat noudattavat sääntöjä, mutta tuommoisessa lähitaottelutilanteessa niin vaikeaa siinä on sanoa, että kumpi siinä pitää, kun kyllä siinä kumpikin aktiivisesti toista kiinni pitää. Sitoaminen ja potkunyrkkeily tai klintsi, tai vaikka nyrkkeily, niin se on aina vähän hyvinkin harmaalla alueella tämä tuomarointi tässä asiassa. Että toinen erä. Meillä pikkusen täällä kirjeenvaihtoa käytiin tässä, mutta nyt jatketaan toiseen erään. Ja siinä lähtee kyllä tiukalla askelulla ja nyt sitten lähdetään vähän jopa protestoimaan sitä. Kyllä, että tässä kyllä minun mielestä nyt tässä
yhtään kotiin päin vetämättä, niin kyllä se on Kreikan kaveri, joka tämä aktiivisempi sitoja minusta ensimmäisessä erässä. On, mutta tässä täytyy olla kyllä sitten kehätuomarin tarkkana, että sitten ottelu pysyy sitten sillä lailla aisoissa, että tästä ei sitten ihan minkäänlainen latotaistelu tulee, vaikka latotapahtuma kyseessä onkin. Kyllä. Kurttila ottaa nyt pahan, haki takapotkua, otti kyllä sivukoukun siinä naama, nyt meinaa päät kolista jo. Ja nyt tulee sitten toiselle puolelle palautetta hieman tästä sitomisesta. Siinä kun ja nopeasti päädytään tuohon, tietyllä tavalla se rytmi aina sitten rikkoutuu, että siinä muutama tekniikka ehditään lyödä ja sitten jompikumpi tai toinen sitoo ja sitten otetaan taas Kurttila siinä keskelle. Ja sitten saa Kurttila, ei riittänyt varoitus, vaan annetaan Kurttilalle sitten pisteen vähennys. Mikä tarkoittaa sitä, että kolme erää otellaan ja tämä on sitten mennyt miinuspisteelle. Kannattaa sitten heittää kesken tämä, vetää kesken tämä matsi ja nyt vetää ihan, ei kuitenkaan tule vielä niin varoitusta toiselle puolelle. Että. Ei, mutta tässä on sitten varmaan, sanotaanko näin, että kommenttikentät on auki, että tästä pystyy varmaan monenlaista keskustelua tekemään, mutta kyllähän siinä nyt toistuvasti tulee näitä tekniikoita. Kahdenkään klintsillä vettä. Mutta ei siinä. Let the guys fight niin sanotusti. Niin kyllä. Ja siinä oli sitten varmaan kohta tulee sitten naputuksen 10 sekunnin merkit ja näin, että tässä nyt tietyllä tavalla grafiikat on vähän elää eri elämäänsä, koska keskeytyksiä ja aikalisia otettu ja siinä mennessä tuomarikin sitten jäähän vähän niin kuin jalkoihin. Höyryjuna lailla tulee Johannou päälle tässä kyllä nyt. Tulee, mutta pitäisi saada, näin klintseihin nyt päädytään paljon, mutta se tavallaan juurisyy tässä varmasti, että pitäisi nyt saada tuo liike pysäytettyä. Siinä kokeiltiin takapotkua, siinä kokeiltiin kääntölyöntiä, ihan oikeita juttuja, mutta tavallaan vahvasti pitäisi vastapalloon nyt päästä vetämään, että olisi sitä menohaluja pois vähän. On, kyllä, mutta sanotaan näin, että tässä nyt kuitenkin tietyllä tavalla kommentaattorina ja selostajana, mikä ikinä tämä nyt rooli onkin katsoja ensisijaisesti, niin katsojan kommentaattorin näkökulmasta täytyy sanoa, että hyvin rikkonaista on tämä rytmi tässä ottelussa. Tämä on tietyllä tavalla vähän sama kuin jalkapalloa pelataan ja tulee koko ajan sivuraja heittoja, niin siinä on oikeastaan vaikea päästä semmoiseen niin rytmiin mukaan. Se on ottelijoillekin hyvin vaikeaa tavallaan se, että miten saadaan se oma rytmi päälle, kun se koko ajan katkaistaan. Paitsi tietenkin, jos kyseessä on Islanti ja tekniikkana ja tavoitteena on saada niitä sivurajaheittoja ja niitä kautta rakennettua erikoistilanteessa niitä maaleja. Että jännä nähdä, että miten tässä käy, mutta nyt lähti lyömään kyllä aika sämäräkkäästi. Ja sitten lähdetään taas sitomaan ja siellä tulee sitten tuomari taas ilmoittamaan, että joutuu komentamaan. Ja toinen miinuspiste tulee siitä kiinni pitämisestä. Tässä nyt niin tarkoitus sitten on ja oikeastaan keino Kurttilalla voittaa tämä ottelu, niin lyödä se vaan kylmästi kesken. Ja taas jatketaan siitä tuomarien tavoin. Siinä olisi ollut hyvä paikka vettää se alapotku loppuun asti Kurttilaan. On minuutti 20 sekuntia ja hieman reilut päällä, kun tämä ja nyt on ihan oikein menkin. Ei sitä niskalenkkiä nyt vaan rohkeasti vaan lyömään ja käsien välistä vaan Kurttila nyt. Kyllä, ja siinä tuli kuitenkin kaksi osumaa sinne, mutta tietenkin ottaa itsekin. Kyllä. Joo, ja sitä hakee kaveri tämä yhden sallitun polove siitä. Nyt vaan käet liikkeelle Kurttila ja siinä sitten ihan rehti tönäsy. Nyt pitäisi hakea joku taas vaikka sitä takapotkua tai nostaa potku päähän tai jotakin nyt radikaalia ratkaisuja, että vältyttäisiin näiltä. Ja siitä nyt vaan hyvin lyö Kurttila, mutta kello käy. Ja siinä tulee sitten
Kello, Annetaanko aika menee tuleeko poikki, ensimmäinen? tulee nyt pistevähennys sitten. Tuliko sinä varoitus vai tuliko miinuspiste, vaikea sanoa, mutta varoitus tuli tällä kertaa eri asiasta kuin sitten tästä kiinni pitämisestä. Ja siinä sitten annetaan kopsua ja klopsua ja lyödään merkkiä. Kello ja grafiikka sanoo, että aika on noin 20 sekuntia, mutta sen verran näitä keskeytyksiä, pysäytyksiä ja aikalisia otettu. Tämä on vähän vaikea sanoa, että montako minuuttia kautta sekuntia tässä on tätä ottelua jäljellä, mutta sen verran sitä on jäljellä, niin on aikaa kuitenkin sitten ottelu sitten myös stop-komennalla keskeyttää ja siltä mahdollisesti varoitusta ja muuta. Ja nyt tuli muuta kyllä useampaa polovia siitä rummutti. Olipa rikkonainen matsi, varmasti turhauttava kummallekin ottelijalle. Siinä 2 liikkumatonta objektia kun kohtaa, niin joskus se menee vähän rikkonaiseksi. Niin, kyllä. Ja siitä on mielestäni ilmeisesti kappaleitakin tällä teemalla tehty. En tiedä, onko. Mutta mitä mietteitä? Nyt oli sitten No kyllähän tämä tietynlainen erilainen barn burner, eli tämmöinen ladon polttaja, voidaanko sanoa, että nähdään myös sitten tämä tietyllä tavalla toisenlainenkin puoli, että vaikka kyseessä onkin kamppailulaji, niin kamppailulajissa on aina säännöt ja sääntöjen noudattaminen on tärkeää. Sääntöjen ylläpitäjänä on sitten se kehätuomari ja kehätuomari jakaa sitä oikeutta. Ja sitten tavallaan se niin sanottu yleisö ja katsojat ja muut, niin heillähän on myös, kuten oikeassakin maailmassa, niin heillähän on sitten aina oma visio ja näkemys siitä, että miten se tulisi alun perin tuomita. Mutta jos minä saisin päättää, niin kuuluisi extra round vaan tähän, että saatais vielä kunnon hurlumheen nähdä tässä. Että niin, mutta eikö potkunyrkkeilysäännöistä, mikäli pisteessä ollaan tasaan, niin sittenhän se voi arvata ynnäämään. Että joo, tässä nyt ei varmastikaan kyllä extra roundia tulee. Oletteko Veikka ja miehiä? Kyllähän tuo Lotto on laitettu vetämään. Se on lauantai. Kyllä, mutta katsotaan sitten ja odotetaan sitten tuomareiden virallinen tuomio, että kenelle tämä ottelu niin kuin meni. Mutta kyllä siellä kuitenkin lappuja kerätään melko pitkään, että siellä ei ole kerennyt hanskat vielä lähteä kädestä, kun lappuja vielä odotetaan, niin sitä saadaan sitten odottaa, minkälainen se on se virallinen tuomio tähän otteluun. Mutta jälkipelit ovat, kuten siellä kuvissa näkyy, niin jälkipelit ovat jo ehtineet alkaa, vaikka kaverit siellä kehässä vielä seisovat. Ja niin kuin sanoin, että varmasti sekä että molempia ottelijoita tietyllä tavalla tällainen tilanne turhauttaa, kun on tultu lyömään ja potkimaan ja sitten sitä on tehty, mutta tavallaan niitä keskeytyksiä siinä on samalla myös tullut ja rytmi rikkoontunut. Mutta hyvä urheiluhengen nimissä kuitenkin käydään siellä vielä kaveria halaamassa ja kehätuomari pyöräyttää ottelijat oikealle puolelle ja ilmoitetaan sitten virallinen tuomio, että kenelle tämä meni. 5. ottelun voittaja on selvillä. Voittaja vie ottelun kaikin tuomariäänin. Voittaja on sinisen kulman Georgios Iannao. Ja sinne se meni sitten Georgios Iannaolle Kreikkaan tämän illan 5. ottelun voitto. Joo, eipä siinä jäänyt oikeastaan meille hirveänä spekuloitavaa, mutta for me it's experience. It's the best experience because it's my first pro fight. And I want to say thank you to my women, to my father, he's up there. And we continue to do our best on this sport. Thank you for everything. Thank you very much. Big hand for the Georgios.